Terve. Kaikkien näiden säätömahdollisuuksien lisäksi tähän Placer R8 Ultimate on saatavilla tämmönen rekyyliperä. Ja tämän rekyyliperän idea on, sen mukana toimitetaan tämmöiset rekyylikumitapit. Nämä on eri vahvuisia ja niitä vaihtamalla tuonne perään sisään saadaan säädettyä rekyylin voimakkuutta ja myöskin sen kulumaa. Ja näiden rekyylitappien vaihtaminen tähän perälevyyn on todella helppoa, eli täältä perään päältä löytyy tämmöinen klipsi. Se aukastetaan otettavan tappi tuosta irti ja vaihdetaan erilainen tilalle, mikä tuntuu itsestä hyvältä. Sitten käydään läpi, miten tämä perä vaihdetaan tähän Ultimatteen paikalleen. Ja tähän Ultimatteen perälevyn vaihtamiseen tarvittaa ainoastaan tämmöinen torksipäinen avain. Ja homma lähtee siitä, että ensin otetaan irti ylöspäin tämmöinen perälevy. Peräpäästä paljastuu kaksi torksipäistä ruuvia, mitkä otetaan tällä meisterillä auki. Ruuvit on auki, niin peräkappale lähtee irti. Sen jälkeen otetaan vaihdettava peräkappale. Aukastetaan se tältä päästä. Tältä alta paljastuu tämmönen klipsi, missä on nuoli. Painetaan sitä vähän ylöspäin ja avitetaan sormella se tältä ylös. Noin. Klipsi on saatu irti, perälevy alta paljastuu ruuvien paikat, otetaan entisestä peräkappaleesta ruuvit irti. Laitetaan ne noihin reikkiin. Sovitetaan uusi peräkappale paikalleen. Kiristetään ruuvit. Ruuvit on saatu kiristetty, niin sitten laitetaan tämä muoviklipsi tänne paikalle. Noin. Sen jälkeen otetaan tämä rekyyliperä. Ja painetaan se tuohon paikalle, kun lukee napsaus, niin silloin se on siinä. Nyt kun perä on saatu paikalleen, jos haluttaa näitä rekyylivastuksia täältä vaihtaa, niin alla on tämmönen reikä, mistä painettaa haittakappale irti. Ja tää rekyylitapit paljastuu ja tähän on kätevä vaihtaa ja laittaa sitten niin levy takaisin paikalleen. Noin. Ja näin meillä on sitten perälevy vaihdettu ja käytössä on säädettävällä poskipakalla ja rekyyliperällä varustettu kivääri, mikä on varmasti jokaiselle ampujalle mukava, kun saa vielä tuon rekyylivastuksen säädettyä itselleen sopivaksi.